Kakkee varmaan. Tuolle hyvä. Äläkin. Eve, pois! Oho. Mistä mä otan pikku lämmittelyaukaus? Ei. Ei tos vissi jos tarvitse. Hei menee. Se oli just puhaltaa. Mä voin olla. Mä olisin tulla tähän. Eikö nenäkään? No onkin isoilla vissiin vähän taparit. Just tolle. Tossa on. Voitte laukata. Hän on vähän menevämpi kautta. Se on vähän perään. Silloin ajan. Vitsi se viime vuoden leirikisossa meni ihan tajuton kaappi, mutta sit se meni ohi yhdessä. Ja oli se vika vai? Joo, oli viimeinen. Mut se meni niin... Sinne meni se voi. Älytöntä Se oli vauhtia. hyvä häntä päällä. Niin järjettää, kun se olisi voittanut. Miltä toki näyttää? Se ei halua. Vaikkapa vastaavaan Helmeli. Kyllä minä luulin siltäkin olevan. Aijaa. Minä olen varmaan kaikki. Kaikki on hyvä. Mä olin vasta häntä, kun tuolta Pinjan silleen, hei sun pitäis olla monta kuvaa siidaa, mä juosin tähän näin. Mä saan tosta 4. Oikeesti. Eikö saanut tokas? Sait sä mistään hyvää kuvaa? Mä en tiedä, mä en oo ehkä No nyt tässä on kädet. Marsta, kun mä unohdan tukassa. Miten voi unohtaa tämmöset pikkuja? Ja mut lähti ravun. Me huomaamme, että me tulee niinku orreita. Vitsi vetää jalat silleen. En mä kuullut mitään mitä huusin, mutta Tollasen. Sehän meni ihan näppärästi. Vaikka oli vain. Mihin ne toisten tarvitsi? niin. Ja hyppäshän se yksi silloin se. Miksi se oli? Sarjassa meni sarja. Jossain hiissä. Missä se oli? Mitä se oli? Kun se hyppäsi jokohan helvetin korkean luokkaan yhden jälkeen. Mikä se oli? Niin, ihan kuulin. Yksi ilman jalusta. Eiku niin, se oli ilman jalusta, mennä tippua, että se oli Ai tän. ei, jossain hiissä. Muistan silloin... Tänään valittiin. Niin missä joudut? Menikö se sarjassa? Minä olen yksi iloista. Mitä me veti? Niin muistat se Outi lähti toinen. Mä mennään sitä ilman jalusta. Sulla oli ihan aina tyyliä. Niin kai kukaan Tai joku tänne äsken, että siellä olisi tyyliin joku hevonen kaasu. Vähän silleen outoa, mutta ei enää mitään. Miten tuolla meni tuolla näin? Siis meni puhtaasti. Vauhika. On kukaan vielä yksi tiputtaa. Mä tiputin yhden. Tai sitten. Ai niin tiputtiin. Oli Toinen unohtaa. Juli, mä kyllä. No. Nyt mä yhden. Sä menit yhden. Mä tiedän ainakin 2 vikaa. Huomasin. Niin yhdellä jalusta, yhdellä laukalla. Aa. Se on sarjalla. Ei siihen oikein mahdukaan. Niin, se tulee tosi niin. Jollain konilla. Mä katso omasta kädestä oikein. Okei. Mitä jo? Oliko se? Mutta ei vähän niinku silleen... Tää oli just tommonen peruksen. Ui! Kaikki vaan menee. Tää on vähän huolta. Kyllä et tykännyt tosta. Ei silleen vaan. Se oli vaikka se olisi netto. Se olisi hyvä. Ei oo koskaan ennen mennyt. Mistä sä nyt tiedät? Tuon menee vaan tuolla. Joo. Mennyt vaan tuolla. Eikö saa vaan sukaan? Ei ne saa. Etupää vähän Näytä.
Mitä tossa? Se on mut silleen erilainen. Toi on tämmönen jäni. Miksi meillä pitää olla niin paljon ohjaa? Tasaista vauhtia. Toi oikeesti, miten me unohdin toi? Ei toikin ollut tämmönen... Tämmönen oudosti. Ai. Sitten joita hevonen vastaan helppo. No varmaan siis sieltä ei sitten ratsastaa sen paljon, mutta siis riippuu kuin niin. Sehän ei mennyt siitä ihmeestä. Ei minä tai jotain oli paljon, en mä tiedä sitten. Mulla tuli ihan pastatiedä ekaan. No ihan hyvin siihen verrattuna viime kesänäkin. Miksi sille ei tarvitse mitään? En mä tiedä. Tää oli mun aina tämmösen hyvä 1-2 käytiin. 3 minkälaisia sattuja. Mistä mä en muista ne postanut katsoa. Mä en tiedä. Vähän näyttää siltä. Toi meni niinku ihmeen hyvin muotoon. Ai toi 4. Kuka ei kertoo tuolla? Mä en tiedä. Mihinkin meni päälle. Korkeata. Ai se hyppää. Joo, on tosi tuolla. Ai oothan? Tuossa toi nostaa niin syvää. Onks mikä toi paljon toi seis? Toi Timmer. Oliko se hirveen väsynyt nyt? Oliko se Siinäkään ei hirveästi. Se on 5 vuotta. Se on niin mennyt. Pakko mennä nyt toi vakaan. Ottaa laudalla, kun sinä olet lukkia. Se laittaa niin taas sen jalan. Kuka? Sokolla. Se tekee nyt pieni. Sit minä onko tuolla laudalla. Huomenna saattaa olla. Ella sä istut jo kiusan päällä. Sitten voit istua. Onko nyt on jo keskiviikko? Älä tuottaja. Tai niin, vähän pari päivää. Torstain perjantai laulu. Ei hirveän Siitä me päästään harrastukseen iltapäivään. Silloin mä en jaksa mennä. Ai siis se on oikeesti tykkään siitä, mutta siis tänään nyt vaan tää on oikein. Kenen kalero tää on? Kato se meni. Kympää siis se päätös. Mä oltiin äitin kanssa kasteltiin kukkia, että meillä oli sisilistä jo paljon, se puu roskeli siellä. Sieltä se vaan mä vaan muistan sen, mä muistan mistä mulla oli semmoset ihme läppärit jalassa. Sit se vaan tulee tälleen siitä yhtäkkiä, se tuli monta kertaa, se oli sellainen pieni kärry. Se vaan niinku, se kuului 3 kertaa. Kuka sanoi, että mulla ei oo virtaa? Kun on hullu aggressiivinen. Mä en muista. Tolleen se meni mun Mitä koulu. sitten ampparit liittään? No mulla on se turpa, niin jos mulla on kaulalla. Kyllä kaulalla. Mut ei mulla oo semmoista. Moi. Nyt ei oo kerran hypännyt. Mulla ei oikein. Mitä? Eikä. Katso vaan. Kato kun se on sen verran iso, kun se on väsynyt. Ja se on kuitenkin tuollainen. Ja patukin oli jo vähän. Niin se on vähän. Ei oo kaikista karvaa. No on jo vähän pienemmät patulle. Älä voi. Ei se tähän niin ihan joku Kellarissa on lapsella. Se meni hyvin. No, hasempi. Kyllä ainakin muuhun verrattuna. Se meni ihan sika hyvin. Onko mitään vettä? Kerran. Ei oo. Ei oo. Ei vaan. Ai pelkästään. Eteenpäin vaan! Vähän rakennettavaa. Hyvä Jenny! Otas vaan, ei tiedä.
Ei. Hyvä murme. Ai niin hiljaa. Ai niin kun meni kahden. Ainakin mun pitää nähdä tää, niin mä saan sanoa mitään, paitsi... Miten kameraan? Älkää nyt niinku tässä. Ei enää tänään. Mitä tekee? Häntä menee. Voi onni arka. Onks mennyt se kauppa? Siltä on. Tätä ennen. Noita näitä koteja. Mitä? Sarra! Tän ei halua kokeilla. Se on. Kato, se on mikä mun kaikista. Se on varmaan vähän hämmentävää. Pari kolkkaa. Kato. Se on mun kaikista kuveista. Joku pikkulippa. Toi viivikaveri ei mä ärsytin siellä koko ajan. Kyllä toi. Mä ärsytin ihan koko ajan sieltä piirimökiltä. Mikä sun nimi on? Julia. Mä laitan sit vaan kaikki katsoa, mitä pisteestä. Joo. Vitsi se me tulee lakaa sit Facebookissa. Niin. Kaikki on 1000 kuvaa ja monta meitä on Nyt on 1000 kuvaa. Mulla tulee 20 000. Mulla on tässä nyt 250 jonkun toisen. Jos meitä on niinku... Tässä oli 78 ennen mä aloitin tän. Miten nyt tulee joku 2? Mut yritetään sillä lailla, että jotain ihan surkea tulee, että ei tulisi. Oot sä kitsanut? Mä mulla on korkea. Mä poistan näistä niitä kaikki kaksi. Mä en tiedä yhtään. Mä en välttämättä ole luotu. En mä varmaan oo. Mä kerron, eihän se meillä ole ihan noin leipä. Tulee ihan sikamuntoa ja... Kun mä tiedän, kun lisättiin mun ryhmään, niin kaikki nyt menetään. Joo. Mä en päässyt Facebookiin koko tämän. Mä oon viimeksi ollut silloin... Ihana oikeesti. Lisätkää meitä kaverit. Joo. Kaveri on takaisin. Ei tätä. Kiva kun te ette ollut siinä ryhmässä, olitte niinku ihan mukaisia. Mä olin Iineksi löysä silleen, milloin toi joku ryhmä, tai en mä tiedä, parilla on siinä vaan ok. Sitten mä olin silleen, mä oon aina tavallaan kertaa. Mulla on käyttänyt siellä kaikki ryhmä, valitsishan näistä ryhmästä. Ja sulla on tuli 2 nahkaa. Oudus, kun kaikki muu koko ajan vertti vaan saa tehdä. Vaan mun pitää jos löytää sinun Ei, Molemmilla tuli siisti rata, muutaman kerran ehkä. Ristilaukka, mut ei niin. Eikö tullut paljon tänään puhtaita ratoja? No ei. Mä lämmin vielä kun Nokia Sanna oli yksi niistä onnekkaista. No niin. Ja eikö Valtsukin mennyt tonne? Meni, joo. Samaista yhtä. Ja sit Sani meni tolle Inkerille. Eli se samaista yhtä tommosta. Vai onko se ihan tyhjä? Okei, mä Mä olin muuten suosittelinko Instagram. Mulla oli yksi seuraaja ja 23. Koska yksi Julia oli se kaikista. Jerkka Helmeriä. se teki se korkeisen. Kuoleva. Ei vaan. Tuolla Ellalla. Hyvä, että se ei siellä. Mä luotin liikaa, että se menee. Se on lykääntyä tynnä. Kyllä se mä ajattelin, joo, se menee hyvin. Kyllä paljon. Hyvä. Ihana Ella, täältä puhutaan. No kun mä haluan tämmöstä nyt kaikki muita, kun mulla meni huonosti. Irma, mä tiedän, että mulla meni ihan sikaseri. Siihen toiseen. Mä ristin kaikki. Jos sä olit viimeksi vielä pika lähes kaikki tai voittaa tätä, niin... Mä oon ylpeä, että viime vuonna tulin sentään kakkoseksi, niin ehkä mä voin nyt tehdä. Ei toi, tää jos... On. Niin, Kyllä me saadaan Joo, varmaan tullut. En mä tiedä keitä.